Moro. Tänään on hieno päivä. Ja meillä on ohjelmassa pohjan kunnostusta, eli laitetaan vähän uutta maalia. Me odotettiin käydä muuta siellä biiltämässä. Potkuri pitäisi kiinni. Katsotaan, mitä me ollaan vähän täällä tehty. Mahdollisimman ohut kerros tähän pintaan laitetaan ja muistaa vähän niinku maalarin perusoppeja, eli pystyy ja sitten vaakaa ja tähän reunaumaan laitetaan tommosen suojateipin, niin ei sitten sotke kelkootti pintaa tossa. Ja suojahanskat, puku, lasit. Tää on hirveätä myrkkyä, niin tässä on hyvä käyttää näitä suojavarusteita. Niin. Ja hengityssuojain. Ja hengityssuojain, tälleen se leualla se auttaa. Kyllähän se niin on, että tämä veneharrastus on semmoinen koko perheen juttu. Jokaiselle löytyy se oma paikkansa ja tehtävänsä. Niin meilläkin. Mitä se tuli? Täällä olen ensin putsannut tänne. Ja sitten mä vähän maalailen täällä. Hyviä tiventtiileitä on musittu 4 kappaletta. Täällä oli semmoiset kierrettävät venttiilit, jotka on ollut varmaan viimeiset 30 vuotta jumissa. Ja turvallisuus ennen kaikkea. Ja päätettiin sitten, että ne vaihdetaan. Ja me käännettävät systeemit. Jos tarvii saada kiinni, niin onnistuu sekunneissa. Kierrevettilit on sitten siinä menee pidempi hetki. Enkä tiedä, meneekö ne edes nykyä tänä päivänä vetsisyksessä läpi. Tänään ollaan Marnelasta hakemassa uutta ankkuriköyttä 50 metriä. Speksit näette tossa ja kesällä sitten toivon mukaan päästään vähän reenailemaan ankkurointiinkin.